Yeah. So I touch and then. Yeah. Tästähän näkyy. Aina tuolla näkyy. Joo. Joo. 4-3 vai? Mä oon yrittänyt kyllä kolmosta varmaan 5 minuuttia. Joo. Tänne. Ei mitään kiertä tuolla. Joo. Täällä taas. Nyt me ollaan yksi puolikassa. Eikö ole vielä yksi? Niin kyllä yksi.
Nyt sitten oikealle, joo. Ei, ylös, alas. Siis vielä yksi ylös, joo. Alas on vähän. Sitten ihan alas. Se on 22. Eli nyt se on nyt tästä. Tää pikku on ihan aina. Neloseen. Niin se on se yli, joo. Näillä portailla. Sulla ei huvita pitkäkään matka. Sellaiset, kun sen svømmer niin nullkoon ja
Mä en nyt muista ajan verrasti mä olin menossa. Tää on ihan 12 lasti. Mä menin just tänne eteen. Mä tein just kanssa sitä. Missä on 3? Niin siinä ei päästä tästä. Oi vitsi. Kato mitä löytyy. Välja. Tee parkit. No kuule, see on lihtne. See on lihtne. Mis siit trepist? Trepist, jah. Seal otse. Just siit.
See on nii sama värvi. seda asja. Nüüd on vaja